Hallo, voisitko te ottaa valitsemaan mun pojalle hyvän pelikoneen synttärilahjaksi? Joo, ehdottomasti. Tiedätkö, mitä pelejä poikas alkaa pelailemaan ja pitääkö peliä vaan toimia vai täytyykö olla sitä parasta laatua? En kyllä tiedä yhtään. Siitä alkaa vaikka useampia koneita. Okei, no mepä valitaan tästä sulle sopivia vaihtoehtoja. Joo, eli aluksi meiltä löytyy tästä tämmönen Silver-luokan kone, jossa on Intel i5 7700K ja GTX 1080. Kuulostaako oikealta? Katsotaan, onko vähän tehokkaampaa konetta. Okei, no sit täältä myös löytyisi tämmönen Gold-luokan. Tässä on Intel i7 9700K ja RTX 2080 Super. Mä en oikein tiedä siitäkään, poika on niin viisas. Okei, eli kumpikaan noista ei kelpaa. Sä tarvit niinku kovaan käyttöön. Joo, kyllä. No sit meiltä löytyisi tämmönen Platinum-luokan kone. Tässä on tämmönen Intel i5 14600K ja RTX 5070. Tällä luulis lähtevän. Joo, mä käyn vielä katsomaan tuolta teidän nettisivulta. Nonni, yes. Hyvä jos tää auttoi. Kiitos todella paljon. Mä kerron muillekin, että Freenyviltä kannattaa pelikoneet ostaa. Mahtavaa, kiitos. Moikka!